niin hei, täällä jäätelötauolla. Kyllä, näin on. Jäätelötauolla pysähdyimme matkalla nettikätilöpajasta kohti Jyväskylää ja päätimme ostaa jetskit ja tankata vähän autoa. No mikä mieli jäi päällimmäisenä päälle, kun lähdettiin tuolta nettikätilöpajasta? Hyvä mieli. Hyvä mieli. Oli hauskaa ja oli muutama kysymys mielessä, mihin ehkä sai vastauksen ja muutama uuden idean ja näin poispäin. Mä luulen, että me saimme inspiraatiota laittaa entistä enemmän avoimesti nettiin meidänkin toimintaan. Muun muassa näitä YouTube-videoita, mutta ehkä myös livenä. Mulla oli vähän olo, että paikalla oli paljon porukkaa, jotka oli tavanneet jo aiemminkin, esimerkiksi täällä innovaatiojunajutussa ja Sametimme tapahtumassa tai ihan sitten Twitterissä tai muuten vaan oli jo ennalta tuttuja. Ja miten sulla kävi, että oliko valmiiksi tuttuja paljon paikalla ja tuliko uusia kavereita? No siellä oli muutama, kenet olin tavannut aiemminkin, kuten Petri Kola ja Ville Venäläinen ja Pauliina. Mutta sitten oli näitä paljon muita, esimerkiksi Anne ja Irmeli ja kumppanit, kenen olin niinku tämän web-presenssin huomannut. Siis en tiedä, olemmeko niinku vaikuttaneet olleet vuorovaikutuksessa netissä, mutta olin heitä nähnyt tai kuullut siellä jollakin tavalla. Okei. Miltä se tuntuu, jos tunnet jonkun netistä ja sitten tapaatte livenä? No tässä tapauksessa niin me ei silleen niin tunnettu. Varmaan oltiin niin nähty, että hei, toi on täällä ja toi on tuolla. Mutta silleen niin mä en ole ollut esimerkiksi Irmelin kanssa kontaktissa aiemmin. Et se on niin kuin, että mutta voin kuvitella, että semmoinen sä olet se. Se voi tulla hyvinkin. Nyt ei niin sitä niin tullut, koska ei ollut niin suoraa kontaktia ollut aiemmin. Ai niin, tätähän pitäisikin kysyä Lauralta, Laura Brown, joka tuli Jyväskylään Irlannista viime vuonna. Ja sanoi, että Twitter hoiti hänen kotiin tulon mukavasti, että oli jo hirveän paljon tuttuja valmiina ja kavereita. Että ei tarvinnut kuin tulla vaan paikalle. Kyllä. No, mites tää sitten, että mikä oli paras tarina näinä päivinä? Paras tarina? No ehkä se... No en ole kyllä varma. Kyllä päälle on vähän tyhjää, että yksi mikä tulee mieleen se Commodore 64 tarina ja sitten myös Jogin tarina, miten se tuli Jyväskylään ja mitäs näitä nyt on. Sitten tietty aikaansaavien naisten saunakerho ykköstarinana. Aina. Aina. Pojilta ei ole kuitenkaan tullut vielä sitä kilpailevaa seuraa. Ei. Se on niitä juttuja, mitä ei ehkä kannata pitää avoimena. vai miten, pistetäänkö kaikki vaan avoimesti? No, ei, joo. No hei, kiitos Ville näistä ajatuksista. Mennäänpä siihen avoimuuteen nyt seuraavana sitten. Mutta eri videolla. Moi moi!